Pohjois-Savon opisto on kansanopisto Kuopion Hiltulanlahdessa Kallaveden rannalla lähellä kauppakeskusmatkusta. Opiskelijoilla on mahdollisuus asua maksuttomasti asuntolassa, jolloin koulupäivinä tarjotaan maksuton aamupala, lounas ja päivällinen. Opiskelijat saavat henkilökohtaista ohjausta ja tukea opettajiltamme, ohjaajiltamme sekä opiskeluhuolto- ja muulta henkilöstöltä. Meillä voi opiskella kasvatus- ja ohjausalan perustutkinnossa lastenohjaajaksi tai kommunikaation ja viittoman kielen ohjaajaksi. Valmistuneet työllistyvät hyvin. Lähiopetus on monipuolista ja hyvin käytännönläheistä. Ammattitaitoa opiskellaan myös työpaikoilla. Lastenohjaajakoulutuksessa opiskellaan lapsen kehitystä ja keskitytään suunnitelmalliseen ja tavoitteelliseen ohjaamiseen varhaiskasvatuksessa. Opinnoissa perehdytään myös perheiden kanssa toimimiseen. Jatko-opintoina voi olla vaikkapa varhaiskasvatuksen sosionomin, opettajan tai erityisopettajan koulutus. Kommunikaation ja viittomakielen ohjaajakoulutuksessa opiskellaan lastenhoitajan ja koulunkäynnin ohjaajien työtä, hankkien erityisosaaminen kommunikaatiossa tukea tarvitsevien ohjaamiseen. Keskeisenä näkökulmana on kielen kehityksen tukeminen muun muassa selkokielen, kuvien ja tukiviittomien avulla. Viittomakielen opiskelu aloitetaan alkeista. Jos unelmana on puheterapeutin tai erityisopettajan opinnot, tämä koulutus on hyvä väylä sinne.